Tohtori Paul, olen CIA. Hän ollut yksin. Et voi tuoda ystäviäsi. He eivät ole ystäviäni. Elähuoli ei maksua heistä. Ja miksi haluaisin heidät? He yrittivät napata palkintosi. He työskentelevät palkkasotilaalle, naamioidulle miehelle. Turmiolle! Tuokaa heidät kyytiin, soitan sen sisään. Suunnitelma, jonka solmin toimiston kanssa, listaa minut, mieheni ja tohtori Pavelin tässä, mutta vain yhden teistä. Ensimmäinen, joka puhuu, saa jäädä koneeseen. Kuka maksoi tohtori Pavelin kaappaamisesta? Hän ei lentänyt niin hyvin. Kuka haluaa yrittää seuraavaksi? Kerro minulle! Turmiosta! Miksi hän pitää yllä naamiota? Aika paljon uskollisuutta palkatulle pyssylle. Ehkä hän miettii, miksi joku ampuisi miehen, ennen kuin heittää tämän lentokoneesta. Ainakin sinä osaat puhua. Kuka olet? Ei ole väliä, keitä olemme. Vain suunnitelmallamme on merkitystä. Kukaan ei välittänyt minusta ennen kuin puin naamion ylläni. Jos riisun tuon yltäsi, kuoletko? Se olisi erittäin kivuliasta. Olet iso äijä. Sinulle. Oliko kiinni jääminen osa suunnitelmaasi? Tietenkin. Tohtori Paul kieltäytyi tarjouksestamme teidän takianne. Meidän piti saada tietää, mitä hän on kertonut. Mitään. En sanonut mitään. Onnittelut. Jäitte kiinni. Herra. Mikä on mestarisuunnitelmanne seuraava vaihe? Tämän koneen pudottaminen. Ilman selvintyjiä! Smack! Ai! Mayday! Ai! Boom! Boom! Bang! Ai! Käteni! Hei! Yhden meistä täytyy löytyä turmapaikalta, veliseni. Olemmeko syttäneet tulen? Kyllä! Tuli nousee! Rauhoitu, tohtori. Nyt ei ole aika pelolle. Se tulee myöhemmin. Asperger